Vasemmalta. Ja. Niin, että tossakin kans, kun se niinku sätkäsee sitä raippaa, niin katsot, että se menee niinku kävelee eteenpäin, että sä saat niinku aktiivisuutta, joka suuntautuu eteenpäin siinä, eikä niin, että se jää sätkiin vähän paikalle. Ja sitten oikea pohja tekee töitä niin, että sä saat oikein kylenpehmeä. Joo, jatka vaan. Ja koko ajan sama käynti. No, ja koko ajan mietit, että se on siinä myös oikeassa ohjassa on tuntuma, ettei niin, että se ei tule vaan vahvaksi vasemmalle. Vasen pohja niin, ettei se karkaa vasemman takajalan kanssa ulos. Vasen pohja. Vasen pohja vastaan. Noin. Hyvä. Joo, ja oikea pohja tekee töitä niin, että se kävelee siihen kohti sitä oikeaa ohjaa, että se oikea kylki ei jää tyhjäksi, että se oikea suupieli, siellä pitää olla koko ajan joku kotona. Kävele. Ja koko ajan mietit, että oma käsi saa mennä vähän niin kuin eteenpäin siinä siltä. Oma käsi saa tulla vähän eteenpäin. Vasen pohja, ettei vasen takajalka. Vasen pohja aika taakse, ettei vasen takajalka tule ulos siitä sun voltin uralta. Kävele. Pehmeämpi käsi. Mieti, että sä vähän niin kuin hierot sitä suuta, että sun käsi saa vähän niin kuin, enemmän niin kuin ajattele eteenpäin sillä kädellä, että sä voit niin kuin tehdä, kato, Satu, vähän näin. Kun ajattelee, että sä vähän niin kuin voit lähteä enemmän kävelemään eteen sillä kädellä, noin, että se niin kuin kokee, että se saa tilaa siellä edellä. Vaikka sä oot niin kuin jämäkkä sen käden kanssa, niin noin, hyvä. Noin, ja näin päin, niin helposti Satu heittää takaosan aavistus ulos. Vaihdat suuntaa. Oikea pohja oikeaan, se ohjaa suora kaula ja voltti vasemmalle. Taas mieti kädet vähän eteenpäin kohti sitä liikettä. Noin. Ja kävele. Joo, niin että se kävelee rehellisesti. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kävele. No, vielä vaan. Pyydä jalalla. No, se niinku, huomaatko, että se helposti vähän niinku nytkähtelee. Sen sijaan, että se sujuu eteenpäin. Noin, ja sitten otat taas pienen pidätteen, ei haittaa. Noin, ja taas pieni pidäte. Hyvä. Ja siirryt raviin. No ja taas mietit sen käden kanssa niin, että sä vähän niin kuin hierot sitä suuta sinne eteenpäin, että vaikka sä oot vakaa sen käden kanssa, sä et estä sitä eteenpäin pyrkimystä. Tee joku voltti pitkän sivun alkuun. No, pehmeä käsi. Nyt saat vähän niin kuin päästää sen nenän jopa ylös sieltä. Se tulee vähän liikaa ryntäisiin. Tuu tänne mun eteen, teet voltin. No, saat molemmilla käsillä nostaa ylöspäin sitä hevosta. Nosta ylös, molemmat kädet ylös ja käytä jalkaa. Käytä jalkaa, molemmat kädet ylös, käytä jalkaa. Ylös vaan, ylös kädet. Sinne, siinä. Vielä. Ja rentokäsi. Huomaatko, nyt se vähän katkaisee sen kontaktin. Joo. Ja nyt on tärkeää, ja rennot kädet. Rentokäsi. Ja nyt jalat kiinni ja nostaa taas ylös, niin että se niska on korkein kohta. Vielä vaan käytä jalkaa. Siinä ja rentokäsi alas. Ja taas nosta ylös, käytä jalkaa. Tää on ärsyttävää korjata. Tää täytyy vaan nyt tehdä. Tää kuuluu osana tähän projektiin. Otat vähän lyhyemmän ohjan ja nostat sen pois sieltä ryntäistä. Sinne ja jalat. Ikään kuin ratsastaisit iso 160 okseria olisit menossa. Et sattuu tosi kovasti naamaa, jos menee pääryntäis sinne esteille. Täytyy ajatella, että se hevosen pää nousee ensimmäisenä esteen yli. Paranee. No, ja niska ylös. Ja eteen suoraan. Ja koko ajan mietit, Satu, että sä haluat nähdä niskahihnan. Molemmat pohkeet ratsastaa eteen, ohja nostaa niskan ylös. No, ja rentokäsi. Oi, tässä on hyvä.
Niin, että ei tuu, ja just ja rento käsi alas, niin että sä et rupea kantaa, sit vaan pehmeä käsi ja enemmän eteen. Kam. Hyvä. Tässä olisi hyvä asento. Sitten vaan taas koetat rauhoittaa oman istunnon niin, että käytät vaan jalkaa silloin kun on tarvis. Hyvä. Ja vaihdetaan suuntaa. Teet vaikka puorota leikkaa sieltä. Hyvä. Just näin. Koko ajan mietit, että sä näet sen niskan sun edessä. Että se ei pääse painuu kuolaimen alle ja karkaamaan. Hyvä. Ja tuu tää mun eteen, tehdään taas voltti. Noin, ja Satu. Hyvä, ja eteen. Tossa pikkasen rehellisemmin sais kiertää sen loppuvoltin. Se vähän niinku, vähän oikaisee sen lopun. Et teet yhtä pyöreä voltti kun se alkoi. Ja eteen. Siinä. Nyt on hyvä. Nyt on oikein hyvä. Ja oikein pohkeen ympäri ja voltti. Ja nyt on vasen ohja, oikea pohja. Hyvä. Satu. Tee nelikaarinen kiemuraura ja koko ajan mietit, että ratsastat sen hevosen sun eteen. Se hevonen pysyy koko ajan sun edessä. Niska on korkeimpana kohta. Niska ylös, korkeimmaksi kohdaksi, niska ylös. Ylös, niska ylös. Niska ylös. Käytä jalkaa, joo. No ja rentokäsi. Hyvä. Ja taas niska ylös, molemmat kädet ylös. Ja käytä jalkaa. Ja rentokäsi alas. No joo, tää lyhyemmät ohjat. Lyhyemmät ohjat ja niska vaan ylös. Niska, ei haittaa, niska ylös. Hyvä. Se nimittäin sillä vähän välttää sitä takajaloilla työntämistä eteenpäin, kun se katkaisee sen niskan sinne alle. Ja eteen pohkeesta. Ei haittaa, nyt vaan malttia Satu. Tossa se joudut vähän nyt odottamaan, niin kun tiedätkö, että sä et voi liian rajusti käydä sen päälle. Nosta se niska ylös ja sitten vähän niin pehmeästi tönit sitä, että tää on ihan ok hypätä lihakielekkieltä. Koska se on tosi työlästä. Puoliympyrä ja niska ylös. Niska ylös. Ja molemmat kädet ylös, ihan sinne eteen ylös, niin suoraksi kädet kun saa. Just sinne, hyvä. Ja eteen, jalasta. Pyydä vaan. Hyvä. Just oikein, taputa sitä. Siinä, noin. Ja eteen ylös. Ja pohkeesta. Oikein. Hyvä. Ja eteen. Ja rentokäsi, että sä et yhtään kun sä nostat sen sinne ylös, niin sä et vedä ohjasta. Niska ylös ja eteen. Kam. Nyt pitää ajatella vähän semmoista just näin keskiravilaista. Oi, annat sen vaan mennä isosti. Niska ylös ja eteen. Kam. Joo. Ja taas niska ylös. Se on aika turhauttavaa, kun sitä joutuu nostelemaan, mutta se ei auta. Koko rataleikkaa vaihdetaan suuntaa. Taas nostat niskan ylös, käytät jalkaa. Ja anna mennä. Sä voit antaa sen ravata isosti. Siinä. No niin, tässä. Tämmöstä ravia, kiitos. Niska ylös, päästä ohjasta. Ja nyt jätä yksin se sinne. Ja käsi alas. Ja eteen. Kam. Sä vaan huolehdit kaasusta. Sinne. Ja niska ylös, eteen. Ja käsi pois ja eteen. Noin. Hyvä. Sitten sä saat ottaa vähän kiinni. Aloita jalalla. Pohkeet Satu. Noin. Siinä. Hyvä. Ja niska ylös, varo kättä. Ja rento käsi pois. Ja eteen. Noin. Hyvä. Niin, että se uskaltaa ottaa sen ohjan ja lähtee. Paljon vasenta pohjata. Vasen ohja täytyy liikkua vähän. Siellä nyrkin sisällä vähän niin kuin puristelet sitä ohjaa. Ja voltti oikealle. Pidä teitä vasemmalta ja nyt oikea pohja pehmittää. Silti teet töitä oikean kanssa. Oikea kylki. Hyvä. Noin. Ja taas jätät sen sinne vasemmalle.
Hyvin. Ja voltti oikein. Oikea pohja, oikein. Pidätte vasemmalta oikea pohja. Pidätte vasemmalta oikein. Noin. Nyt hellitä vähän vasemmalta. No. Melkein tuossa lopussa saat sit vähän antaa tilaa, että se mahtuu asettumaan, taipumaan oikealle. Oikea pohja tekee töitä. Ja voltti tähän. Nyt pikkasen hellitä vasemmalta. Vaan ravistele sitä ohjaa niin, että se saa tilaa sieltä. Ja sit oikea pohja. Näin. Näin. Tunnetko sä eron? Joo. Hyvä. Eli kun sä oot suora, sun täytyy niinku olla se vasemman kanssa hyvin lähellä, mutta sä et saa jäädä vetämään sieltä, jotta se mahtuu kääntää sen kaulan vähän oikealle. Että se saa se vasen kylki vähän tilaa sieltä. Oikea pohja läpi, oikea, teet töitä. Joo, ei haittaa. Pidätte vasemmalta ja oikea pohja tekee töitä ja pidätte oikealta ja käännät vielä yhden voltin. Anna vähän tilaa vasemmalta. Siinä. Hyvä. Hyvä. Puolirata leikkaa ja tehdään vaihto. Siinä on hyvä laukka näin. Hyvä Satu. Ja jätkä oikea kylki. Hyvin. Hyvä Satu. No ja voltti sinne. Vaan tarkistat, että sä saat sen vasemman pohkeen läpi. Oikea pohja kääntää, oikea pohja. Yes. Näin. Satu, se riittää sillä. Hyvä. Oikein hyvä. Tuntemuksesi ovat olleet aivan oikeita. Hyvä.